10 on ihan hyvä tässä taas roudin. Mut kuka ei malta sitä 10. Nassu kiinni nyt. Leppala heti kukoi. Leppala. No. Minä knappe nyt. Koso. Pyyhi myös. Siis se justo. Sotamärkö. Ne viel. Kuollu. Tsunami. Small. Kalat. Tomme bounce. Saunamäki. Ronexa. Lidli. Nevi tulee teinä kanssa. Joo, Lidli ja Nevel. Iso hiili. Käyttäkää lockin kivet. Oopiumalli. Dra. Selkäpuukko. Winter Mingon kun voitte. Käyttäkää lockin kivet. Jos ette vielä. Ignoni. Mä tuun läpi. Saatte hiiliä. Battle pala läpi. Laserin jälkeen minä knappe. Minä knappe nyt. Koso. Vanha hymni. Pöhimys. Sain taisin strike. Sitten justo. Joo, kuol. Sotamerkä. Ne vielä. Peru. Tsunami. Oo. Me laitetaan sotamerkä. Kalak. Tomme bounce. Laserin jälkeen Ronexa. Ei saanut mäkin jos et. Lidli. Optimalli. Käyttäkää heltipotut. Tra. Winteri Mignon voitte. Mignoni menee, lähdään tänne. Sano heti kun Mignonin läpi, niin mä tapan itten. Ratti läpi heti päästä. Mä kuolen nyt. Tulee bossi. Pankku. Tiiviinen hyvin. Muistakaa, bossi tuli, bossi tuli. Lusti, kaikki. Lusti. Kaikki. Ärit hengit. Laser paita. Sanitaisi strike ei tuu. Voi liikkuu. Valitaisin strike 5. Käyttäkää kaikki mitä teillä on. Me tapetaan nytte. Laseri. Laita. Sanitaisin ei tule. Nyt voi liikkua pois. Sanitaisin 5. Taisin. Älkää kuolko. Ottakaa isisti, me voidetaan tätä. Laaseri laita. Laaseri. Ei mitään hätää. Saunamäki kuoli ihan omaa tyhmyyttä. Pois. Sanitaisin isisti. Varokaa sanitaisin, älkää olko bossia naama ees. Sanitaisin. Pitäis ainakin mennä. Laaseri. Kes, laita. Nyt voi liikkua pois. Sanitaisin 5.
Älkää olko naama eessä. Sanitaisin. Laateri. Liikka. Jatkakaa, me voidetaan kasprassa. Tää meneekö tuu? Sanitaisin tuu ketset. Noni, hyvä. Noi, hyvä. Se oli easy. Kutsu. Pituttaa. Kattokaa, kun se offhandi tulee sieltä. Katsotaan. Oi. Ja Mythic ringejä, Mythic Warforge, oho. Ei mitään! Ouuu! Ei mitään, kadon bonus rolli. Loot, mitä tää ringi? Voi vittu. No on ainakin uppi. Totta kai mä en ole lokattu. Mä oon vaan hidas uppaamaan ne logit, et jos ne ei näy, niin huuda mulle aina. Sä et uppaa mitään logeja, mistä mä oon kuollut. Mä en mennyt sitä kuunia. No mä voin katsoa nyt. Se on kyllä paski fightti niinku logata. Mä en ainakaan tossa vikashuoneessa niin, mitään siis muuta kuin hakannut smiteen. Ja siis mulla on aina ja vitu paskat materiaalit, kun mä joudun huutaa ja mä en voi yhtä, mä joudun facerolla tyyli aina.